Tervehdys jälleen kerran lapsukaiset. Tervetuloa Jusun kokkishowhun. Makumaailmalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään me aiotaan kokata munakas tietokoneen prosessorin päällä. Siis todennäköisesti maailman pienin munakas. Ja tähän me tarvitaan vähän varusteita, eli tässä näin. Meiltä löytyy tosiaan kananmunia, meiltä löytyy Amerikan pekonia ja meillä on sipuli. Ja tosiaan, koska me tarvitaan niinku paistinpannu tai jotain niinku, millä paistaa ne ruuat, koska periaatteessa mä voisin pistää se vaan siihen prossun päälle, mutta mä haluaisin välttää sitä, että se rasva ei valu kaikkialle, niin mä tein foliosta maailman pienimmän paistinpannu. Kattokaa tätä. Mut ihan hyvä se on. Tää on lyhyt mainos mun tarroille. Ostakaa tarroja jusunbaalsit.com. Kaikki tarrat tukee tätä kanavaa silleen tosi kivasti, että meitsi saa siitä rahaa ja sit voi maksaa vuokraa ja silleen niin. Ja tälleen kivasti ohtaa kansi käydä tilaa. Näin. Täällä meillä on tää meidän uhri. Saatatte muistaa tän siitä meidän edellisestä videosta. Tosiaan sen loppupuolella tää ei enää toiminut, tää ei enää käynnistynyt, mä en saanut ollenkaan niinku signaalia tästä. Mä sain tän toimimaan, mä en oikeastaan tiedä, mikä siellä sit loppujen lopuksi meni vialle. Mä otin kaikki jutut irti ja laitoin ne takaisin kiinni. Sitten mä vaihdoin ton BIOSin patterin. Niin joku näistä korjasi sen. Siellä oli ehkä jotain irti, kuka tietää. Tällä hetkellä meidän Pentium on about 46 astetta. Salsi sanoi, että kananmuna paistuu about 60 asteessa, joten siis meidän suurin ongelma nyt tulee olemaan se, että miten me saadaan toi prosessori tarpeeksi lämpimäksi, että se kokkaa ruokaa, mutta ei niin lämpimäksi, että se ylikuumenee, kun tässä ei ole prosessorin jäähdytin kiinni. Mitä vittua mä nyt puhuan taas täällä, saatana? Ei tässä ole vittu mitään järkeä. Pysyis jo. Oispa parempi kameran jalka, pitäis ehkä ostaa. Ei, missä mun ruuvi meissä nyt jo? Vittu. Tossa olisi voinut mennä emolevy aivan paskaksi, mutta eipä mennyt. Ei osuttu tällä kertaa mihinkään kriittiseen. Se koko juttu hajos tosta. Se iski kipinäänsä siellä. Joo, siinä ei kyllä kuuluisi tosiaan olla metallia tossa emolevyllä. Ei ole hyvä juttu, mutta siinä nyt on. Laitetaan se meidän pannu esilämpenemään ja mennään valmistamaan tuot meidän munakkaat. Meidän paistinpannu lämpenee, mä kuvaan vittu väärää paskaa. Pitää ostaa joku päivä oikea kameraständi, tää on aivan paskana, tää ei vittu pysy pystyssä. Vittu mä olen kirkas, mä oon vittu valaistunut, saatana. Mä oon Jeesus. Minä olen Jeesus. Mä olen vittu valaistunut. Minä nyt paskaks. Ikävän kiperä kananmuna. Tosiaan siis, normaalistihan sä rikkoisit munan vaan paistinpannulle. Mutta koska meidän paistinpannu on niin pieni, niin me kaadetaan täältä tätä munaa sinne vähän. Hän kaipaa pienen määrän sipulia. Nyt se rupeaa huutaa. 80 astetta. 80 astetta saavutettu. Kohta se sammuu. Tärkeintä, ei saa unohtaa, hän kaipaa pikkuisen pekonia. Meillä on tosiaan täällä nytte, sitten me otetaan vähän pekonia, siellä on vähän sipulia ja täällä on tosiaan vähän kananmunaa. Pistetään vähän valoa kansalle tosiaan. Täällä meillä on meidän kattila. Mä henkilökohtaisesti, kun mä teen munakasta, niin mä tykkään pistää sinne ensimmäiseksi ton pekonin ja sipulit, koska toi pekonin rasva voitelee sen pannu. Otetaan se lämpiää. Vittu, mitä mä oon mennyt tekemään. Siellä se on! Kysymys kuuluu nyt, lämpiääkö ne tarpeeksi, että se rupeis puriseen se pekoni. Me ollaan nytte 59 asteessa, kohta sen pitäis ruveta. Toi on hyvä, kun toi puoltaa kaikki pölyt sitten tuohon meidän ruokaan, niin se pysyy paljon freshimpänä. Okei, nää lämpötilat näyttää tosi pahalta, siis tosi pahalta. Mutta toi tuoksuu siltä, että se kokkaantuu. Se niin kuin epäironisesti tuoksuu siltä, että se kokkaa. Okei, kun tää sammuu. Tää sammuu ihan justiinsa. Nyt tehdään. Näin. Vittu, lämpötila tippu heti. Tässä näyttää. Jos tää ei toimi, niin mä pistän suoraan ton prossun päälle nää. Niin kuin et siinä ei ole tätä folioa edes välissä. Siellä he ovat. Mä tein tämmösen kattilan kanssa, niin mä pistän sen ton meidän paistinpannun päälle, että
noin lämpiä nopeammin. Nyt se on 70 astetta. Meidän on todennäköisesti runkkaan tässä ihan vitun kauan. Ja mä en oikeesti, ja pitäisikö mun ottaa toi tuuletin niinku irti? Se on helvetin hyvä nyt. Kattellaan. Okei, jostain syystä ATM, toi prossu ei kuumene liikaa. Niinku se on ihan joku niinku 50 tai 60 tai pitäis sanoa, että ei kuumene tarpeeksi. Meitsillä on nerokas suunnitelma, miten me korjataan tää. Hän lähtee helvettiin. Hän tulee tähän päälle. Mitä se sanoo? Herkullisia lukemia. Lähestytään sitä jotain paistolämpötilaa pikkuhiljaa tässä. Jään on tämän prossun maksimilämpötila. Se on käynyt 100 näin. Mä luulisin, että se 100 jo sammuisi, mutta eipä näin mä ollut. Musta vähän tuntuu, että meidän ongelma on se, että vaikka toi sanoisi, että meidän prossu on 100 asteessa, niin se laskee sen lämpötilan sen prosessorin sisältä. Ja se prossuhan ei ole tosta ulkoa niin kuin ihan hirveän kuuma, että mä pystyn ihan käsin koskettaan tuohon folioon ja se on ihan fine. Joten mä mietin, että mun seuraava juttu, mitä mä yritän, on se, että mä pyyhin noi lämpötahnat pois tosta ja sit mä pistän ton prossun tohon, tai ton vitun pekonin tohon ja mä katson, että alkaako se tiriseen sitten. Mutta todennäköisesti ei, ja tää saattaa olla epikest fail. Noin, siitä tämmösiä ihmeen vitun meikkilappuja ain ilmestyy tonne niinku kaappeihin jostain syystä. Ne on ihan hyödyllisiä. Ja kynsilakan poistoin, että myös. Sekin on vaan ilmestynyt tonne mun kaappiin. Pääsen syömään kynsilakan poistoainetta. Kyllä maistuu. Tästä on pieni palo ja katsotaan, miten sen kanssa käy. Koska muista vähän tuntuu, että pekoni ei tuu kypsenemään, mutta kananmuna saattas. Joten me kokeillaan sitä kohta. Joo, eli kuten me voidaan nyt tästä hyvin päätellä, se on 100 asteessa. Sen pitäisi olla legit niinku kiehuvaa. Mutta toi prossu ei ole tosta päältä niinku juurikaan kuuma. Sitä voi niinku on se aika kuuma. Mä en tiedä, onko se tarpeeksi kuuma, että toi vitun pekoni alkaa kokkaantua. Mä en nyt oikein tiedä, mitä vittua mun pitäisi tehdä. Niinhän se homma taitaa olla, että no kyllä se jonkun verran kypsentyy. Niin kun mä haistan sen, että noi pekonit ja noi sipulit on alkanut vähän kypsentyyn. Että jos taisi tässä tarpeeksi pitkään, niin ehkä se siitä lähtis, mut ei toi nyt kyllä oikein vittu. Ei toi nyt kyllä oikein kokkaannu. Kyllä siitä on vähän pekonirasvaa lähtenyt tohon, mut ei noin nyt oikein kyllä tosta vittu paistumaan venannut tässä niin saatanan pitkään. Jos me kokeillaan pistää niinku kananmunaa tohon, niin sen pitäisi huomattavasti matalammassa lämpötilassa muuttuu munakkaaksi. Niin. Rikistetään meidän paistinpannun kunto. Laitetaan tätä ihan vähän tänne. Siis oikeesti ihan vähän. Koska mä tiedän, että sillä se nyt tulee struglaan ton tolla niinku paistamisessa. Niin jos sitä on vähemmän, niin se paistuu helpommin. Niinku. Kyllä se on niinku, tää on vähän lämmennyt. On. Ja kyllä se on vähän niinku ehkä kypsentynyt jollain tasolla. Mut ei toi sipuli esim. On vaihtanut väriä tai mitään. TBHC-lämpötahna tossa välissä saattoi olla ihan hyvä, koska se varmaan johti lämpöä tohon meidän paistinpannupatenttiin. Mut katsellaan nyt, mä venailen tässä joku ehkä 10 minuuttia, jos toi kananmuna tekee jotain. Jos ei niin, sitten mä tapan itteeni. Siis tiedättekö mitä mä just huomasin? Mä avasin tän, että näkee niinku noi kummatkin ytimet, niin tää väittää, että toi toinen ydin on ollut miinus 27 astetta. Ja siis, tää on niinkun, tää on mitä se on nyt. Sit toi on korkein mitä se on ollut ja toi on minimi. Eli se on nyt, kun tää tietokone on päällä, ollut muka miinus 27 astetta. Ei edes ulkona on noin kylmä, ei toi on vittu mahdollista. Ja nyt mä en saa tota enää vittu lämpiään, en sitten millään. Mä en tiedä mikä juttu. Ja joo, täällä kuuluu painaa, mutta se on oikee pekoni. Meitsille tuli nälkä, toivotaan, että mennyt mikki paskaksi. Tässä päivitys. Toi näyttää siltä, että se on niinku vähän kokkaantunut. Tiedätkö, se on muuttunut kiinteeksi. Ei nyt vielä niin paljon, että mä ehkä söisin sen, mutta katsellaan, jos se nyt on siinä vielä hetkeä. Vaikka sen aikaa, kun mä teen no mun omat pekonit. No niin, siellä on nyt vittu varmaan tunti kokkailtu tätä. Tää ei näytä kauheasti etenevän. Onks tää lämmin? Jonkun verran joo, mut ei niinku niin kuuma, että esim. Ei voi sormella koskea. Tässä on vähän muuttunut niinku ei nesteeksi. Lasketaanko tää nyt, että tää on vittu kokkaantunut? Mä en tiedä, mä en uskalla syödä sitä. No mihin lopputulokseen me nyt sitten tästä saavutaan? Pekonin kokkaaminen, se ei onnistu, vaikka se olisi suoraan siinä prossun päällä ja se prossu olisi 100 asteessa. Niin ainakaan toi prossu ei saanut sitä lämpiämään. Musta kyllä kans tuntuu, että noi lämpöanturit saattaa näyttää ihan mitä vittu sattuu, koska mikä vittu miinus 27. Mut joo, pekoni ei oikein toiminut. Kananmuna toimi ehkä vähän, mä en oikein osaa sanoa. Se muuttui
kovettuneeksi. Se ehkä toimi vähän. Ja mä sanoisin, että toi pekoninkin saattaisi kokkaantua, jos se olisi tarpeeksi pitkään tuolla. Mä tiedän, että mä lupasin, että seuraavassa videossa me sytytetään toi tietokone tuleen, mutta toi on tietysti semmonen stuntti, mikä vaatii sen paikan, missä me voidaan tehdä se. Se paikka on nyt järjestetty, aika sille on hommattu ja me katsellaan sitä sitten vähän myöhemmin. Vaikka noi meidän prosessorin munakkaat ei onnistunut, niin IRL mun omat munakkaat näyttäisi ihan hyvältä, että tää on varmaan ihan fresh. Ei mennyt pekonit hukkaan, mut kiitos kun katsit ja nähdään seuraavassa videossa.